Hei kaikki, ja täällä on Skibidi LPS. Ja tänään me aukaistaan tällaisia petsejä, näitä uusia petsejä. Ja mulla on siis tämmönen yllätyspaketti, jossa tulee yksi petsi. Ja sit mulla on tämmönen isko. Te ette nyt kunnolla näe sitä, mutta ne on siis molemmat tämmösiä uusia petsejä. Ei mulla oikein ole mitään muuta sanottavaa, niin aloitetaan unboxaaminen. Eli siis täältä mysteeriboksista voi saada erilaisia petsejä tietenkin. Ja tässä kone näkyy, mitä sieltä voi tulla. Ja mä eniten toivon niinku varmaan tätä kissaa, tätä violettia pandaa. Tää hevonen on näkösöpö. Ja myös tää panda. Mut niinku vähiten mä ehkä toivon niitä, mitä mulla on jo. Eli sitten noin. Joo. No, aukaistaan tää. Mä rupean aukaisemaan tätä. Mä en ole ihan varma, miten nää aukaistaan. Mä en ole ikinä aukaissut tällaista. Ostin nää niinku normaalista. Tää oli joku vähän päälle 7 €. Tää on vähän rumasti aukaistu nyt, koska mä en oikein saanut aukaista silleen hienosti. Oh my god. Nyt niinku 1 000 000 vuoden päästä mä sain tän tälleen aukaistua. Tää oli tosi vaikea aukaista, että se varmaan oli joku parempikin tapa aukaista tää, mutta joo, oho. Ja tässä on tää petsi. Ei oo enää mitään. Eli täältä tuli tommonen lista ja tämmönen kolikko. Tässä näkyy, mikä petsi sieltä tulee, mutta mä en vielä aio katsoa sitä, vaan mä katon eka itse täältä, mitä täältä tulee. Ja mä toivon, että oh my god, tää on vihreä. Täältä tulee tää. Tää on ihan hieno. Niinku, mä en oikein toivonut tätä silleen, mutta on kuitenkin uusi petsi, joten ei se haittaa. Tän mukana myös tuli tämmönen kiva pillimehu. Tai mä en tiedä, onko tää pillimehu tai ei varmaan ole pillimehu, mutta... Eli siis tällainen kortti tuli sieltä. Mä vähän silleen... No, tää on ihan kiva petsi silleen, jos miettii. Laitetaan toi tohon. Ja sit aukaistaan tämä. Tää ei oo ihan mun lemppari, minkä mä halusin, mutta... Tää on ihan silleen söpö. Joten... Nyt aukaistaan tää. Täältä tuli tämmönen nippu. Tässä on siis tää petsi ja sen toi kaluste on niinku tossa. Täältä tulee siis tällainen. Täältä tuli myös ilmeisesti jostain kolikko. Mä en oo ihan varma missä se oli, mutta kuitenkin kolikko. Lista näistä taas jälleen kerran. Tässä on tää petsi. Mun täyttää se vielä pois tosta noin. Tämmönen... Onkohan nää jotain... Tällaisia, mä en oo ihan varma mitä nää on. Jotain. Ja sitten itse petsi. Mitä mieltä te olette näistä uusista petseistä? Mun mielestä ne on ihan kivoja, mutta mä en oikein tykkää kuinka niinku näiden päät on silleen puristeltavia. Mun pitääkään hakea sakset. Oottakaa. Sakset. Tyypit, olkaa varovaisia saksien kaa. Ne saattaa olla tosi vaarallisia. Oh my god, tää on niin söpö. Oikeasti, kattokaa. Tää on niin söpö. Oh my god. Tää on niin söpö. Toi on oikeasti niin söpö. Niinku, siinä on sivulla tommonen jokin kuvio. Se on varmaankin joku salame. Tuolla lukee LPS. Tää on oikeesti tosi söpö. Ja mä näytän täältä tähän. Eli siinä on niinku silmässä tommonen tähti. Ja tuossa lukee LPS. Siinä niinku oli. No kai mun pitäisi joskus ostaa uudelleen tällaisia mysteerijuttuja. Ne on aika kalliita, mutta ne on ihan kivoja, koska näistä voi saada kivoja petsejä. Kertokaa videoideoita, koska mä oon niinku, tää on mun eka video ja mä en oikein tiedä minkälaisia videoita te haluatte nähdä. Mut joo, bye bye!